Moi! Mulla on tänään MacHowl pitkästä aikaa ja mun kaveri kävi Lontoossa ostoksilla ja joten pyysin sitten tuomaan mulle parit Macin tuotteet sieltä Macin Pro Storesta Lontoosta. Mä en oo hetkeen ollut kamera edessä, niin mä oon ihan pihalla miten tätä hommaa tehdään. Mutta katsotaan. Elikkä mä näytän nyt ensin ne mitä mä pyysin häntä tuomaan mulle sieltä Pro Storesta. Nää taisi kaikki olla ihan semmosia, mitä saa Suomestakin. Mulla ei oo vielä ollenkaan Macin näitä paletteja, mikä meinaa siis sitä, että tää on semmonen tyhjä paletti, mihin saa nappeja laitettua itse. Semmosia, missä ei oo sitä koteloa, niin kerätä semmosia siihen. Ja mulla on nyt aikamoinen homma, kun mä ajattelin, että mä otan tästä mun semmosista vanhoista luomiväreistä, mitkä on niissä kipoissa. Niin sit mun täytyy ottaa irti ne luomivärit sieltä. Ja mun täytyy katsoa nyt YouTubesta tutoriaali, miten... Anniella taitaa olla muuten tutoriaali. Niin katsoa, miten se tehdään. Mutta siis halusin tämän paletin, joka on siis tyhjä. Ja sitten myös siihen täytyy erikseen aina ostaa insertti. Mikä meinaa sitä, että jos haluaa, niin voi pistää näihin nappeihin, ettei tarvi niinku olla irrallansa. Mä voisin itse asiassa teille näyttää, koska mä pyysin tuomaan tämmösen luomivärin kuin Plumage, tai Plumage, näin suomalaiset, tai mä en tiedä miten se lausutaan. Se on tämmönen oikein tumman vihreä, mikä on mun mielestä tosi nätti väri. Matta. Ne tulee tosiaan, jos ostaa sen ilman sitä koteloa, niin tämmösen näköisissä jutskissa. Sä et oo tosissas. En mitään. Voi persi. Säily hengissä. Mutta näin nää pysyy täällä ihan ilman inserttiäkin. Ja tähän varmaan mahtuu vähän enemmän kuin 15 tällai. Sitten mä pyysin tuomaan 2 pulloa Studio Fixin meikkivoidetta sävyssä NV10, joka on siis vaalein. Meikkivoide Studio Fixistä. Fix Fluidista. Koska tää on multa loppu. Ja ajattelin, että why not ostaa 2, koska haluan... Et mulla on backup. Mä käytän tätä ihan joka päivä. Tää on siis semmonen luonnollinen matta. Tosi peittävä. Mun mittapuullani tosi peittävä. Ja näissä ei tosiaan tule pumppua. Mulla on se mun vanhasta pullosta. Mutta hän oli ihana ja hankki minulle myös pumpun sitten uuden. Mutta mulla on se vanha vielä tallella siitä mun edellisestä pullosta. Mä pyysin tekoripsiä ja nää on mun semmosia lempariripsiä Mäkiltä. Ja nää tehdään ilmeisesti aidosta hiuksesta. Siksi nää on vähän rusehtavia, mutta mitä mä oon niitä käyttänyt, niin et sä näe, kun sä katsot mua silmiä, että ne on ruskeat, ne vaan on vähän aidomman näköiset. Ja sitten myöskin nää on tosi pitkäkäyttöiset siis, että ei tarvi heittää roskiin heti ekalla kerralla. Mutta ensimmäinen pari on numero 36. Ja tämmöset kissamaiset. Tai niinku, että ne on pienemmät tuolta sisänurkasta ja sitten levenee tonne ulkonurkkaan tosi nätisti. Ja ne on tommonen, että niissä ei oo semmonen yhtenäinen toi ripsi ranka. Että siinä on tollasina tupsuina ne. Joten se näyttää pikkasen luonnollisemmalta. Nää on tosi näyttävät, nää numero 48. Jotka on siis tämmöset oikein isot tupsukasat. Ja nää on erittäin näyttävät ja tuuheet. Ja sitten nämä seiskat on tosi jännän näköiset. Nämä on semmoiset, että ne tuo vähän niinku erottelevaisuutta sinne sun tekoripsiin. Ja ne on tosi jännän näköiset, semmoiset vähän tähtimäiset. Niin tykkään tosi paljon näistä seiskoista taas sit semmoisissa, jotka ei vaadi noin isoja ripsiä. Kaikkia näitä oon käyttänyt ilman rajausta ja melkein ilman mitään silmämeikkiäkään. Ja on tosi härskiä. Sitten 3 sivellintä.
joista mulla ei ole nyt heti tässä, joten mä lisään tähän klipin, missä mä näytän sen kolmannen, mutta pyysin 221 Mäkin siveltimen, joka on siis tämmönen häivytyssivellin kautta kynäsiveltimen välimalli mun mielestä. Eli tää on yhtä pikkuruinen kuin kynäsivellin, mut sit tää on yhtä, melkein yhtä tuuhea kuin häivytyssivellin. Ja mulla on näitä jo kaksi, näitä 221, koska se on vaan yli niin kuin kaiken mun lempparisivellin. Tällä saa aivan mahtavat häivytykset tosi pienellä alueella ja tällä saa myös laitettua väriä, mikä on plussa, ja sitä saa tosi pehmeästi laitettua. Joten oh my god, mun lempparisivellin. Ja sitten toinen, mitä mulla ei oo vielä ollut Mäkiltä, on tää 224, joka on sitten isompi tämmönen musta häivytyssivellin. Ja tää nyt tekee semmoista yleishäivytystä tosi hienosti, että kun sä pistät vaikka pohjaväriksi semmoisen ihonsävyisen luomivärin, niin sit se häivyttyy sinne tosi nätisti ja se saa kevyesti laitettua. Tai jos sä haluat tehdä jollain isolla alueella häivytystä, niin sekin käy tosi hyvin tämä. Tai sitten mä oon laittanut tällä myös niinku highlightia kasvoille. Ja sit toi viimeinen on 137. Ja tää on joku tämmönen hashtag kitten paws sivellin. Mutta on aivan loistava poskipunan ja highlightin laitto, jos haluaa tämmösen isomman siveltimen. Niin pehmeä ja ihanan tuntunen. Ja mun mielestä Anniekin taisi puhua tästä siveltimestä sen videossa jälleen kerran. Joten joo, oli pakko sekin hankkia. Sitten viimeisenä täällä kassissa on Extra Dimension Eyeshadow nimeltä Ready to Party. Party! Se on tämmönen tosi tosi kaunis liilaan taittava tai pinkkiin taittava erikoinen luomiväri. Näitä kaikkia tosiaan löytyy Suomesta. Elikkä tää on tämmönen helmiäinen, kaunis aaltokuvio tuossa. Ja tätä mä ajattelin, että mä käytän tätä sisänurkassa ja sitten myöskin niinku highlightina joissain tilanteissa, koska tää on niin ihana väri. Tää on semmonen oikein kaunis pinkki pearl finish, vähän niin kuin, mä en osaa puhua nyt suomea, kun mä luen koko ajan englantia, mutta siis joo. Ja tää on muistaakseni vähän hintavempia kuin perusluomivärit, jotka on 18 euroa, mutta tää on vissi sitten se parikymppiä, jos mä en väärin muista. Mutta tää on tosi ihana. Niillä ei ilmeisesti ollut Lontoossa tätä, joten mä ostin tän nyt itse ihan normihinnalla tuolta Mäkipisteeltä täältä Suomesta. Tämän Cleanse of Oilin, joka on siis ollut mun lempi putsari jo hetken. Tää on mun mielestä vaan niin loistava mun ihollani. Elikkä tää on tämmönen, näkyy ehkä paremmin tässä. Tää on tämmönen öljyputsari pumppupullossa. Ja tätä kun pistät vaan käsiin ja hierot naamaan, sä voit ihan meikin päälle suoraan vaan hieroa sen ja pestä pois. Ja sun kaikki meikit on pois ja iho on tosi pehmeä. Mä oon tykännyt tästä tosi tosi paljon. Sitten ne mitä mä ostin tänään. Mäkipisteelle oli tullut nämä Fairy-kokoelma ja Retromat. Fairy-kokoelmasta mä ostin enimmän määrän. Ostin luomivärejä, kaksi. Nää on näitä Foiled Shadow, mutta ostin tämmösen Fairy. Mä en tiedä miten tää niinku lausutaan, koska kirjoitetaan eri lailla, mutta mä en tiedä lausutaanko sen sit samalla. Fairy. Ja sitten Joy Toy. On aika isoja. Ja nämä molemmat makso 24 euroa, eli siis vähän enemmän kuin perusluomiväri. Sitten mä ostin samasta kokoelmasta Beauty Powder, jonka nimi on Pearl Sunshine. Ja tää on niinku kauneuspuuteri suomennettuna, Beauty Powder. Tämmönen pinkihtävä, erittäin kaunis. Ja sitten Iridescent Powder Pressed Sparkling Rose on sävy.
Eli tää on niinku semmonen enemmänkin highlightti kulma. Nää molemmat beauty, tai tää beauty powder ja iridescent powder, näiden hinta oli molempien vaan 23,50 verrattuna siihen, mitä muuta mä ostin ja minkä hinta siinä on, niin ne oli vaan 23,50. Ja sitten viimeisimmät, mitä mä ostin, oli tosiaan nää Retro Matte Liquid Lipstick, lip color, liquid lip colorit, mä ostin kaksi. Toinen näistä on Recollection ja toinen on High Drama. Nää Retro Matte Liquid Lipstickit oli 26 euroa kappale. Mitä sellaista kivaa tänään ostin ja pyysin tuomaan. Joten kyllä tuli taas shoppailtua. Eikä tarvi taas hetkeen varmasti ostella mitään mikään. Joten joo. Ja mä tiedän, moni teistä varmaan haluaisi kysyä tämän videon jälkeen, että teenkö mä kokoelman meikeistäni, mutta mä teen sen sitten vasta kun me muutetaan ja mulla on oma huone, missä mä voin kuvata ja mä saan mun meikkipöytäni sinne, niin sit mulla on niin kuin semmonen kunnon juttu, missä näyttää teille miltä. Niin sitten mä voin kuvata. Kiitos kun katsoitte. Nämä kaikki tuotteet pitäis löytyä nettikaupasta, mutta jos et asu Tampere, Helsinki, Turun lähellä tai käy just jossain lentokentällä, koska sielläkin on mäkinpiste, niin jos et pääse näille alueille, etkä pääse pyytämään kaveria ostamaan, niin ei ole hätää. Stockmannin nettikaupassa löytyy näitä tuotteita, joten käykää sieltä tsekkaamassa, jos vaikka haluatte jonkun näistä. Kannattaa googletella ehkä vähän kuvia etukäteen, että miltä ne näyttää niin kuin iholla ja silmissä ja näin edespäin, ennen kuin päättää ostaa mitään. Joo. Mutta kiitos kun katsoitte ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!